Tervetuloa Kauneustupe-kanavalle. Mä oon Hanna, Hanna Katariina-kanavalta. Ja tänään mä aion näyttää, miten sä voit tehdä sun omista vanhoista teepaidoista kautta topeista tai jopa tyynyliinoista ihan uuden näköisiä. Ja ei muuta kuin aloitetaan. Ainoat jutut, mitä sä tarvit tähän paitojen tekoon, on tulostin, sitten tämmöstä siirtokuvapaperia. Ja tämän mä oon ostanut verkkokaupasta. Ja näitä myydään aika monessa eri paikassa. Että voi itse vaikka googlettaa, että mistä voi ostaa. Ja tää on tämmöstä A4 kokosta. Ja tää on tarkoitettu mulla vaaleille paidoille. Ja sitten tarvitaan silityslauta ja silitysrauta. Sakset ja kynä. Ja sitten joku kuva, minkä itse haluaa sitten tulostaa.